Minkälainen herkku olisi tälle illalle tarjolla? Se on semmonen kuin kebab sittari. Ei ihan mikään pienin annos ole. Elikkä siellä on tuolla alla normaali makkara perunat. Sitten päällä on kebab lihaa. Valkosipuli kastike. Salaatti normaalisti mitä on. Ja jalapeño. Et semmoinen jytky. On todellakin vittu tapainakin varmaan kiloon saatana ainakin. Siinä on syömistä vähäksi aikaa.